Tervetuloa uuden videon pariin, ja tässä videossa me pelataan Hockey All Starsia, ja tosiaan meillä on ensimmäinen peli USA:ta vastaan, ja tästä tulee tällainen videosarja, jossa no videot on vähän lyhyitä, mutta pelataan niinku joka videossa yksi peli tätä, kunnes nähdään mikä meidän lopullinen taso on, että monen siinä me ollaan ja päästäänkö finaaleihin asti ja tälleen. Ja toivottavasti te tykkäätte tästä videosarjasta. Jos tykkäät, niin jätäthän tykkäyksen videolle ja tilaat kanavaa ja jaa vaikka kaverille. Ja joo. Tosiaan minä yritän olla niin kuin mahdollisimman hyvä tässä turnauksessa ja saa kultamitalin. Ja no ei ainakaan näitä jäähyjä. Et se on ehkä sellainen juttu, mitä mä en halua. Mut nyt selvitään tästä alivoimasta. Nää pelin minuutit tosi nopeasti. Ja se oli pitkä kiekko, jos oli alivoimalla purettu kiekko. Ei nyt menee pitkä. Eikö ei menekään, kun saadaan oma pelaaja sinne. Ja se on siellä. Ei. Olipa huono laukaus. Ja nyt se on jo Mikä tuo veskari tekee? Herra jestas, oli lähellä, että olisi omissa. Ai niin, eilen oli muuten U20 Suomi-Ruotsi-ottelu. Oli muuten kirvelevä tappio Suomelle. Siinä rankkareilla vai? Niin, rankkareilla kun se nyt oli, niin oli epämukava. Tai siis tänään yönähän se teknisesti pelattiin, mutta se aloitettiin niin kuin ei. Oho, siitä taitaa tulla pitkä kiekko. Joo. Se oli vähän huono. No. 0-0 tilanteessa eka erä. Tai tämmönen 0-0 tilanteessa toisen erää, ellei tästä tehdä. Ei! Liian lähellä kaikki vedot. Nyt ei ihan. Siitä. Vielä. Kerkeä. Vielä. Vitsi, jos olisi saanut vielä yhden tilanteen tohon erään. 0-0 tilanteessa eka erä päättyy ja nyt mennään toiseen erään. Sieltä lämäri heti pelialoitukseen, tai ei pelialoitukseen, miten mä selitän, eräaloitukseen. Ja myös hyvää uutta vuotta kaikille ja no, hyvää myöhäistä joulua. Joulu kyllä meni jo, ja kyllä uusi vuosi meni jo, mutta sitten on nyt vähän vähemmän aikaa. Ja joo. Voisit tän kiekon vaikka pois. Yes. Tosta. Okei, nyt ollaan pinteessä osaavasta jostain syystä. 0-0 tilanteessa. Pitäis saa yksi kiekko häkki. Ei, se on niin lähe. USA veskari pelaa ihan MVPtä. On kyllä taklauksia taas. Ja nyt on jäähy meille. Ei oo mitään kakkonen. On kyllä huonoa peliä nyt tässä Suomelta. Saadaan purettu kiekkoja. Ja sinne meni niitten ylivoima. Mikä syöttiin? Ja se on siellä ripareesta sisään. Niin jälkipeli pelataan. Pistetään ripareesta kiekko sisään. Itsin tehdään maali. Oli tärkeä maali. Todella tärkeä. Nyt pitäis vaan. Oho. Se oli hyvin. Nyt pitäis vaan puolustaa se yhden maalin johto. Se oli liian lähellä. Älä nyt vielä sano, että se voi tehdä. Herra jestas lähellä. Siis. Yksi erä yhden maalin johto. Pitäis kestää. Pitäis pystyä kestämään. Nyt vaan ehkä puretaan tänne. Ei pureta kiekko. Yritetään saada tähän vielä pari maalia tähän erään. Tai yksi maali. Aika hyvä lähtö sinne päätyy. Nyt on viton. Ei oo. Kakkonen. Tosi paljon otetaan jäähyjä nyt tässä pelissä. Nyt vahingossa painan. Ja nyt on 2-1. Okei, nyt on 1-0 vasta. Ei tuolla passa käy. Ja se on siellä. Riparilta 2 maalia. Ja USA. Nyt on USA ihan pinteessä. Tai no ei nyt ne ole pinteessä, mutta ne on todella lähellä häviötä.
Mutta on niillä vielä kaikki mahdollisuudet tähän. Nyt kun sitä mä meinaan, että nämä peliminuutit on niin lyhyitä. Just tätä mä meinaan, kun otetaan 5, niin ei, ja nyt painoin vahingossa liian aikaisin. Nyt se on jo miksi mä vedin omaan tolppaan? Ihan sama, saatiin purettua. Olipa läheltä piti tilanne. Kyllä läheltä piti tilanteita todella paljon tässä ottelussa. Nyt ei ne saa vielä. Ei ne tee vielä. Ja veska poissa ja se on siellä. Suomi voittaa ensimmäisen ottelun nyt 3-0. Ai että tuntuu muuten hyvälle päästä alkulohkoon. Ekasta pelistä voittoja. Se oli vaikein peli tässä alkulohkossa, koska nyt on Slovakia ja Kiina vastassa, joten todennäköisesti on mahdollinen alkulohkon ykköspaikka. Niin eli kiitos, että katsot videoa ja muistahan tykätä Kiina on voittanut Slovakia, mitä ihmettä siellä on käynyt. Niin muistahan tykätä videosta ja nähdään sitten ensi videon parissa ja tulkaahan katsomaan miten saanko mestaruuden vai en. Ja se olisi morjens.